Täällä jopa mies. Miksei huoltoauto käy? Joo, inahri lähettää nyt, että kolmella pyörällä ja huoltoautolla näyttäisi olevan. Että jaa, yhtä miestä vielä uutta. Silloin pyörä tuossa alhaalla. Että heillä oli vähän ongelmia tässä kun tultiin. Tässä oli lunta ja railoa, niin potki tyhjää. Että siinä yksi pyörä kaatui. Mutta se oli onneksi kessu, että nää kessuthan ruukaa kaatuu. Nyt on vähän kolahtu tuohon reikään, että luulisi, että iltapäivällä on helpompi tulla. Että sepä näisi. Jaa, kääntykään nyt tarkoituksella tuohon suuntaan. Menee tahkun tuppaa kohti. No, mulla on kyllä asiasi. Joo, väärään suuntaan me lähdettiin tuosta risteyksestä, että ahkun tuppaa kohti. Mutta nyt on oikea suunta. Tuosta mökiltä joku reilu 8 kilometriä tuohon Kittilätiin, joka menee Pokkaan, Inaari-Pokka välillä. Niin, veteillä on tosiaan käyntiongelmia, tyhjäkäyntiä ei käy kunnolla. Sitten katsottiin vikaa koodi, niin ei olisi mikään, joka viittaisi, että todennäköisesti ilmanpuhdistajakin käytettiin auki, että se ei ole jäässä, että olisiko bensan seurassa vettä. Mutta nyt mennään Inahriin, niin laitetaan vähän sen sinne sinoolia ja katsotaan paraneeko se. Aurauto tuli vastaan, veti ton toisen puolen nyt. Mitähän tuossa tuuman verran tullut lunta nyt tänne yön aikana, pakkaslunta. Niitä lennään pakkasta lukko 13 astetta. Se on reilu puolet ainakin, että oli 25 varmaan kun tultiin tänne eilen. Anaari eli Inaari, 36 kilometriä. Täällä näyttää sitten Kittiläti on aukastu hyvin. Joo. On molempiin. Jaa, ei palakkaan mennytkö toiseen suuntaan. Simmakkiakin on käynyt. Pensaa päädessä. Mitähän, kun sinun pyörästä tullut juoppa? No. Ei enää kelepaa, 5-prosenttinen pitää. Sino. Lisää aina polttoaineelle 95E, 85E. Joo. Miten muuten nytten kävi? Huonosti. Jaa, huonosti. Toivottavasti se korjaantuu. Inaarin nestillä. Näyttäisi, että olisi tietä aurattu kuin aurauskalusta. No eikö, no varmaan kuule. Joo, kello on yksi. No varmaan kuule syömässä tässä näin. Se oli selitys, että no varmaan aamulla lähtenyt, kun sitä tuli tuuman verran. Niin käyneet pluuaamassa tiet puhki puhtaaksi. Tulet syö. Nyt täällä käyhän jo tyhjäkäynti, että kyllä se vähän vaikutti, että se oli bensan seurassa vettä. Paremmin käypi jo nyt. Ihan nyt ollaan Siidassa katsomassa täällä. Tässä on, että on vähän erilaisempi tämä ketun käpäällä lauta, että mulla on nähnyt tämmöistä vihoa. Yleensä se on molemmin puolin tuo ja sitten oikein pitkä piikki tänne, jonka päähän pistetään. Lihaa syötti ja kettu riittää jaloilla tiputtaa sitä sieltä ja jääpi jalasta tuohon kousuun kiinni sitten. Houkutuslintujakin on käyttänyt. Tää ois Arkkimedes siinä. Mutta vene on pitkä, eli joki venehän se on. Ylhäältä nähdään, että mikä moottoris. Joo, ei ollut Eeviruude. Electrolux, made in Sweden. Onko tämä yksi vai kaksi pitkänä silloin? Häiriösuojaa ei ole siinä. Ja kyllä se olisi äkästi, kun tämä yksi pitkä. Miltä se on? Siellä on verkko ja siellä on Tenol. Lohi näyttäisi olevan.
Kyllä se muuten oli 2 pyttyä. Bokseri vielä kaiken lisäksi. Tässä nyt yksi lumikelkka. Forest Foxihan on hyvä menemään lumeelle. Olenkohan tuossa kilometri? Vaikea sanoa, uuden näköinen näyttäisi. Tuossa nyt näkyy vähän tätä tieverkostoa, koska on tehty tähän lappu.